Oikein hyvää päivää, aurinkoista päivää ja tervetuloa taas jälleen kerran tämänkertaisen videon pariin. Tänään on tiistai, se on toukokuu. Kohta on kesä ja heinä ja elo ja sit onkin jo syksy, mutta tänään kun ilmat on näin kohillaan, niin ajattelin tehdä tämmösen pienimuotoisen maakuntakatselmuksen ja yleensä on tullut käytyä tuolla kaupungissa ja tuolla Outokummussa niin paljon, että nyt alkaa niinku pikkuhiljaa tylsistymään siitä, että sama Kuopion tie edestakaisin sinne tänne jatkuvaa, niin jotain uutta täytyy saada ja ajattelin, että lähden käymään tänään tuolla Rasivaarassa, Rasihovilla, nuorisotalolla. Yleensä en nuorisotaloilla pyöri, mutta tää on tämmönen spesiaali, parempi nuorisotalo kuin mikään muut ja tää sijaitsee tosiaan tuolla Rääkkylän lähistöllä Rasivaarassa ja se on aika semmoista korpea maalaispitäjää maisemaa. Ja ideana on mennä ensimmäisenä jälleen kerran Outokumpuun, vaihdetaan takarengas liikkeessä, sitten syönti, tankkisyönti, sitten Käsämään kahville, tepoilille ja sitten sieltä lossille ja näin. Eli tämmönen on niinku tämän päivän suunnitelma ja ajattelin lähteä, kun on niin kaunis keli ja muutenkin hyvä niinku meininki, niin vähän ulkoiluttamaan retro. Kilometriä ehkä tulee joku muutama satku, että ei paha päiväreissu. Ja sitten toki sitten Rääkkylän kautta ajattelin, että ei, tai siis Rasivaaran jälkeen, niin ei tarvii sitten samaa tietä tulla takasten ja lossia ja sun muuta, niin mä ajattelin, että mä ajan vielä sitä kaupunkia siitä ja sitten kaupungin kautta kotia. Eli siitä tulee joku noin 2,5 kilometrin lenkki ehkä suurin piirtein. Tämmösiä suunnitelmia ja no, itsellä on niin raskas tää pyörä, että meinaa liikkua millään. Retro on kesäkunnossa kaikin puolin. Masalan liikkuva toimisto. Ja itse asiassa Masakin on kesäkunnossa. Sieltä tulee muuten varmaan Destian auto. Tässä lähellä on tuo Destian varikko, niin Destian kuorma-auto. Joo. Tosiaan kohta pöllähtää vähän. Tulee katupölyä ilmassa. No joo, mutta tämmönen reissu tällä kertaa. Katsotaan miten pitkään ollaan tien päällä tänään. Mutta nyt starttaillaan retro ja lähdetään. Oli kesä, oli mopo. Oli kesä, mopo, mopo, mopo. Oli kesä, mopo, mopo, mopo. Oli kesä, mopo, vaaleen punainen. Oli mopo, oli kesä. Oli mopo, kesä, kesä, kesä. Oli mopo, kesä, kesä, kesä. Oli mopo, kesä, auringon paisteinen. Oli pipo, oli mopo. Oli mopo, pipo, pipo, pipo. Oli mopo, pipo, pipo, pipo. Oli mopo, pipo, villakankainen. Oli kesä, oli mopo. Tuli ylämäki kesä. Täällä myös täällä Arvinsalmella. Kohta saadaan pienimuotoinen merimatka. Ja ilma on kaunis kyllä täällä. Siinä on tuo vara toinen lossi ja näin poispäin. Vielä olisi muutama 10 kilometriä tuonne määränpäähän ja siitä se matka taittuu sitten näin kesäisissä maisemissa. Mäki tuli hiki, tuli mopo hiki, mäki, mopo. Tuli mopo hiki, mäki, mopo.
tuli mäki, hiki pinnani kuumeni. Mopo hiki, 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 mopo hiki. No niin, sitten ollaan Retron kanssa saavuttu tänne kaupustiin Suhmuran kautta Ajallin. Ajallin, siitä onkin aikaa, kun on Suhmurassa viimeksi käynyt. Ja täällä Iiron makunurkkaus. Kahvi tuoksuu kohta. Kyllä. Tulin poikkeamaan täällä Iiron luona Joensuussa. Ja tuota, ilta alkaa hämärtymään pikkuhiljaa ja tästä täällä oikein tapahtuu. Kohta saadaan iltakahvettiin. Tämähän on erittäin hyvä homma. Onneksi huomenna onkin iltavuoro menossa, niin ei haittaa yhtään kannattua. Minkälaisia iltavuoroja siellä tuota on? 5 tunnin, mutta... Onko se miten pitkään auki? No, se on niin kuin 10-5, mutta sitten tuota... Kyllä. Perjantaina se 10-4. Oho. Tarkennus meni ihan oudoksi. Meillä on vähän pallo tänne, ettei sitten ehkä niin paljon puurpaa sitten. Niin sitä makuunurkkauksesta, niin työkaveri antoi minulle ihan tuoretta pakastettua mahlaa, niin haluatko drinksua? Ei ole alkoholia siis. Mahlaa? Tää on ihan kylmä. Tässä on vielä ihan jääkokkarekin sisällä, niin saan tänään työkaveria. Pitäähän se maistella. Se on ihan törkeä vamma. Joo. Meillä on aitoa luonnon tuotetta. Jep. Liberiläisistä koivuista. Kyllä. Niin tässä on, taitaa olla viiniä. Miten mitenkä paljon tämmöiseen, jos ajatellaan vaikka liittara, niin monta puuta siihen tarvittaa? Miten paljon se niin kuin, tuottaa se puu sitä mahlaa? Mä kysyn, kun meillä on asiantuntija. Tässä oli joku puutohtori. Kyllä. Joskus mie... Kokeilin ja tuli ihan sieltä sitä, mutta en, siitäkin on jo varmaan 10 vuotta. Joo. No mitä sitä kuuluu Matiukselle? No eipähän tässä ihmetä, että retro kulkee ja... Nyt on laitettu renkaat. Kyllä nyt tänään laitoin sen renkkaan tosissaan, mutta siinä nyt on uusi takarengas. Kävin tuolla Autokummun rengasliikkeessä. Hyvää palvelua. 70 € maksa paikalleen laitettuna. On se aika hinnakas, mutta eipä sillä nyt mitään vahaa. Paljon nyt täällä ajettu? Ainiin koko mopolla. Niin. Eipä ennen tiedä, kun se on se mittari rikki. 10 000 vuotta, että älä laita minulle kuin ihan vähän sen vuoden. Niin se tiedä. No kun minä en oikein muista, että minkälaista se on. Tuossa. Sitten maistellaan tuota. Katsotaan. Kiitos. Kyllä. Ei kokki hyvää, se on makkea. Oh. Haluatko lissi? Joo, tämähän on olla hyvä. Tästä ei varmaan tule enempää. No niin, tuota se riittääkin. Jäässä pelataan loppuun. Kyllä. Oikein semmonen raikas. Raikas mahlainen. Se toinen työkaveri lahjoitti minulle tämmöstä. Tää se on. Tää on mennyt varmaan paras tänne jo 2015, mutta joo. Tässä vielä tässäkin tehdä itsellä oma video. Tässä oikein näkyy nuo kokkareet tuolla pohjalla. Saattaa olla makuelämys. Tai en nyt tiedä varmaan osaa maistella, mutta ehkä haistella kuitenkin. Ei kun vaan ääntä kohti kuule. Saattaa tulla vielä joku rikkiä. Liekkö tauti. On. Mie muistelin, että se on semmoista niinku jäykempää tuo. Ei se on. Sehän pitää olla just tämmöstä ihan... Juoksevaa, joo. Erittäin hyvää se, kyllä. Se jos mennään pannaksi, niin se on semmoista vaaleanpunaisen väristä ja sitten semmoista ihan... Niin on, joo. Rälläköistä. Kyllä. Näin on.
Tällöstä tällä kertaa. Kohta kahvi valmistuu tuota ja tässä... Paitsi, että minä olen pistä sen pieleen. Nyt se on pieleen. Siitäpä se lähtee tulemaan. Joo. Niin tuota, kesäillan vietto jatkuu. Että mitenkäs muuta Iirolla tässä kesäsuunnitelmia noin niin kuin muuta. Et kohtahan se on kesäkuu ja... No eipä oikeastaan silleen, että kahto mitä aika näyttää. Että... Niin turhaan sitä on suunnitella, että... Niin kun meni nyt suunnitelmat vähän uusiksikin. Että... Kyllä. Vähän siinä, että... Mekin ajattelin tuolla pohjoisen reissulla niin, jotta en tarpeeksi tota, liikkaa suunnittele, niin tota, ei tarvii miettiä mitään ihmettä. Ja joku mennä voi. Niinpä. Sehän se on parasta, että mennään silleen niin kyllä. Omalla painolla. Kyllä. Ei tarvii olla kauheata minuuttiaikataulua. Joo. No, näihin tunnelmiin. Palataan taas asiaan.